tämänkin kohta sitten tuon Jännevirran sillan kansan niin historiallisia hetkiä. Eli tuota, alkaa kohta olla viimeisiä ajoja tuota, tästä sillan, jotta vanhan sillan kautta. Se nyt on syyskuulla olla, eli se nyt pitäisi tuota, tämän kuun aikana taisi olla, jotta se pitäisi aukasta jo tuo silta. Katsotaan nyt. Onko tuossa mitään, milloinko on valmis? Valmis 11.2018. No ei siihen kauan ennen oo. Mutta ilmeisesti pitäisi varsinaisesti jo ihan syyskuun aikana aueta tämä uuden silta. Siinäpä se on sekin silta, niin tuota, ne on aina monasti sitä kuvana, kun on täällä ajelun, niin tuota, eihän nyt onko tämä sitten seuraava, mä en tiedä, onko seuraava sitten, niin tuota, jotta ajetaan jo tuosta sillalta. Sua tiedä, vaikka on kovinhan tuo valmiilta näytetty. On aika korkea silta on tuo, kuulemma näkyy tuonne kentälle, lentokentälle, Rissalan kentälle asti kuulema näkyy tuu. Ei tossa tai ennen olla sitä viimeistely perkele telttoa saatana ossi. Könypä tuo kamera pitkällä mikä. Siinä se näkyy siltä koko komeudessa. Saahan tiedä, jotta joku on seuraava reissu niin ajan, niin ajetaan jo tuosta sillalta. Mä en tiedä ajetta. Siinä sitä on tullut aina pari, minkä ne pari kolme vuotta on sitä tehnyt, niin on sitä tullut aina kuvattuvaa, jotta kuvattuvaa uutta siltoa. Silloin muistan, kun oli ensimmäisiä pilaria oli tässä, niin kuvasin. Kuvaisin silloin tuota siltä. Nyt se alkaisi olla sillä tavalla, että se olisi niin kuin kohta ajokneen. Ja tämän vanhan sillan, niin se tuota, ne purkaa sen ja tuota häviää kokonaan romuks. Romuks männöhän, vanha silta männö romuks. Saisi paljon hitsua rautoa, korjaa rautoa RH:hon tuosta vanahasta sillasta. Pitäisikö tarjous tehdä, jotta tuokkee mulle se tuonne, niin minä tuota saa hitsellä kauhoja ja tuota puomia, niin ylös alaisin hitsata. Erityisesti tuo silta materiaali, niin se on tuohon ylös alas hitsoamiseen, niin se on aivan mahtava. Parasta ever been. Mut saahan tiiä. Että joko seuraavalla kerralla, kun ajan Kuopiossa, niin ajetaan tuon uuden sillan kautta. Sitä ei tiedä. Mä en tiedä. Mä en tiedä. Mä en tiedä ajetta. Kyllähän teillä alkaa jo nämä liittymät olla jo teillä ihan valmiit ja sillä tavalla, että ei kun työntelyä vuon, niin tota. Semmosta kotia kohti ollaan mänössä. Puuilossa tuli käytyvää ja Juankoskella letkua ja kaikki. Keli on hieno, 18,5 on vielä lämmintä. Paljonko minä olen oikein ajana jo tähän? 161 kilometriä on ajana tänne ja 2,5 tuntia kaiken kaikkiaan. Tullut kurruuteltua, no mikäpäs tässä? Se tästä voina pihahommissakin olla, mutta mikäli kun tähän on tehty semmoset meluvallit tuohon. Ja tuolla on kesken, on vielä tuolla on noita jalankulkuväyliä, niin tuota tutaa tekevät, tutaa niitä, niin tuota vielä männö niissä sitä hommaa. Hirmu homma. Semmosta, että kotiin ja kohti.